puhun niistä asioista, mitkä meidän elämässä on niin hyvää ja kaunista. Ja minkä takia joka ikinen kerta, kun minä näen Jenni. Sä näytät ihan jotain jumalattaremmin. Jennihän on tommonen jumalattaremmin. Niin, minä muistan se, että kuinka onnellinen ihminen voi olla. Jenni on ihminen, joka on oikeudenmukainen, rehellinen, luotettava ja varustettu aivan äärettömän hyvällä huumorintajulla. Jenni pistää aina muut omaa itsensä edelle ja suuttuu siitä, jos jotain kutakin kohdellaan epätasa-arvoisesti. Ja niin kotona kuin työelämässäkin, niin Jenni on ahkera, antaa kaikkensa ja välillä niinkin paljon, että sitä itketään kotona. Mutta sitä itkuu varten tässä ollaan, että Jennillä on aina joku, kehen kääntyy, kehen luottaa, joka varmasti ymmärtää ja yrittää tukea. Avioliittoon vihkimisen hetki, se on ison kiitoksen hetki. Kaikki tuo ymmärrys, tuo vapaus ja tuo toisen tukeminen, se kertoo teidän kahden välisestä luottamuksesta. Ja ennen kaikkea se kertoo teidän välisestä rakkaudesta. Sillä valtuutuksella, joka minulle on uskottu, vahvistan teidän liittonne ja julistan teidät aviopuolisoiksi. Tiedän sen. Se ei ole vain hetken huumaa. Se on nuotion hehku hiljainen ja roihua polttavan kuumaa. Se ei sammu kun sammuvat hallayöt. Se ei kuole kun maassa on routa. Ja kun kuljemme raskain askelin ja aika tuo murheita tupaan, pidän kädestä sinua silloinkin, yhä sinua rakastaa lupaan.